Biohacking-päiväkirjasi taskussa. Entä jos jokainen sessiosi, hengitys, jää, sauna, tallentuisi automaattisesti ranteestasi? Garminin kanssa tämä on jo totta. Kaikki tallentuu. Sovellus tallentaa kaikki kellon parametrit, sykkeen, HRV:n, session keston, lämpötilan ja hengityssyklit. Mitään ei tarvitse kirjata käsin. Numerot, jotka näyttävät edistyksen. HRV on yksi luotettavimmista palautumisen mittareista ja hidas hengitys voi parantaa sitä jopa 48%. 52. RCT:n meta-analyysi. Päiväkirjassa näet, miten kehosi muuttuu ajan myötä. Sessio sessiolta. Tarina. Jokainen jääkylpy ja saunakäynti tallentuu yhteen päiväkirjaan. Näet viikkojen trendit, et vain kertaluontoista tunnetta. Ala kerätä omia tietojasi. Henkilökohtainen biohacking-päiväkirjasi odottaa suoraan ranteessasi. Lataa ilmaiseksi. Linkki biossa.